What up? Mä toin no more reissiin väliin, et vittu pitäis ainakin tiivistää, mutta eipähän tiivistää. Mitäs oikein me nyt sanotaan? Vittu. Mitä se tarvii? Aivan megaloni. Ai niin, tässä lukee jolosväk. Herra. Ootas, minä saadaan kohillaan sen. Hommattaan teen tallissa. Mäksä on runkkari! Mitä tää on kyllä vitu? Oho, sori. Vittu, mitä? Sille vähän haukutellaan. No niin, kaikki mopoilijat. Letkassa ajaminen on kiellettyä ja ne, jotka eivät tätä määrästä tottele, saavat sakot. Ja valmistautukaa kaikki siihen, että mopot ja kuljettajat tarkistetaan ja kukaan ei sitten poistu täältä. Täällä on ihmisiä. Mitä? Se on hyvä. Hei. Hei. Eiköhän tässä jotain vähän aikaisin. Mitkä fiilikset? Hyvä. No on hyvä. Ei. No mitkä fiilikset? Jätä tuo rahat ja silleen, että Kalle on Suomen poliisin hallus. Ei. Se on minun, ei sinun. Älä vittu, mennä poikki. Meni jo. Homo. Tämähän saatiin taas ylös. Meillä vähän kesti ne meidän liitarit, että piti kaljaa hakea Ammiraan. Mihin aikaan Skoda häipyy? Nyt! No ei, 4 minuuttia. No ei, mut sit loppujen lopuksi. Tää? Siis onko se koko meeting keulalla? onko se kännis? Niin. Siinä kun istut Skodan kyvyssä, mihin aikaan Skoda lähtee kotiin? Ei mitään tietoa. Lähet sä kotiin? Mulla on kyppärä, mulla on Voi vittu! No, Kumman kyytiin sä tuut? mitä kumman? Kenen? Jontun. Ei, mulla voi tulla perään nyt pihalle. Minulla ei takajarru. Hei, Emppo, kuvaa nyt hieno jalka. Hieno jalka, mitä hieno? Ai niinku se on... Ei kun mulla on vitun innovaleiden. Keulita vaan. Ei sit vittu jalaa keulita tollain. Jaa, eihän siinä vittu. Oisin miekin voinut. Ja laitoin jo.
kato, nyt pääsee ohi. No. Jep. Vittu. Joo, vähän näkyy. raise it up, go raise it up, go. If you ain't got enough, go fill it up, go fill it up, go. I'm gonna chase this whiskey with Patron. I want a girl on my lap in a Jaeger bomb. I'm coming in hot, you heard me, and I'ma make it rain on the girl who serves me. I'll drink a fifth of vodka till it's gone, and if it feels so good, then it can't be wrong. I'm coming in hot, you heard me, and we be taking shots, and I'm not too nerdy. We only leave a pre-party to go party some more. I'm already shit-faced before I walk in the door. This girl's rubbing on my leg, I never met her before, and now she's making her way down to my gentleman's sword. It might be the drugs talking or the shots of Patron, but these bitches look like bottles and they're ready to blow. I'll take them back to my parents' house, we'll be home alone. Slap them cheeks and have them yelling like Macaulay Culkin. She's tearing it up, yeah, she's dancing her ass off. This girl's like a Mac the way she's riding my laptop. I'm trying to get my box off, so don't try to cock block. I'll grab my soul off and I'll blow your cock off. We drink so much, we getting drunk so late. We drink so much, girls, we turning into geeks. Me and my crew fly the V through VIP. These bitches play my skin smooth like the Kenny G. I'm gonna chase this whiskey with Patron. I want a girl on my lap in a Jaeger bomb. I'm coming in hot, you heard me, and I'ma make it rain on the girl who serves me. I'll drink a fifth of vodka till it's gone, and if it feels so good, then it can't be wrong. I'm coming in hot, you heard me, and we be taking shots and it's not too nerdy. If you got tech in your cup, go raise it up. If you ain't got enough, go fill it up. If you had too much, go throw it up. And if you ain't got shit, throw your hands up. Get going with it, there's nothing wrong with it. Take shots, don't stop, sing along with it. I wanna feel your bounce, go up and down. Take shots, won't stop till I'm passing out. Girl, get down, you can have more, and you can shake your hips around on my man's floor. You're gonna have to rock this house, I'm your landlord, so let your sweat drip down on the dance floor. I ain't trying to go home with nada. We can hit the dance floor when you wanna. Come on, you killing me so hard. Cause everyone compared to me is not the mä muistan sen, kun juostiin pakoon nauraen. Ja se aita me rikottiin, puhallus räiskittiin. Ja keltsusta pullo pöllittiin. Nurkan takana vedettiin poskisauhuja. Sun broidilta pöllityistä malmista. Ja toiveikkaina kollattiin lehtiputskia. Jos löytyis vaikka pari urkkia. Ai vittu! Pienen pojan elämää, ei enempää, ei vähempää. Tömmärikkuen mettää juoksee räkänokka tää. Pienen pojan elämää, ei enempää, ei vähempää. Kaikkea kiva tehdä on, mikä kielletään. Sotketa likkojen lengat ja niiltä pistit pöllitään.
Ne kiinnostaa niin pirusti, niitä on mukava piirittää. No niinhän siinä kävi, mikään auta ei. Toi monihäntäinen tyttö multa lopun tolkun vei. Pienen pojan elämää, ei enempää, ei vähempää. Tennarit vilkkuen mettää, juoksee räkä nokka tää. Pienen pojan elämää, ei enempää, ei vähempää. Kaikkea kiva tehdä on, mikä kielletään. Poika varttui, karttui kilometritkin. Mut järki ei päähän nuponnut, ei saanut mustakin. No se menee kuinka menee, turha jarrua kuluttaa. Kun kaksin käsillä pakassaa kaikkea mahtavaa. Pienen pojan elämää, ei enempää, ei vähempää. Tennarit vilkkuen mettää, juoksee räkä nokka tää. Pienen pojan elämää, ei enempää, ei vähempää. Kaikkea kiva tehdä on, mikä kielletään. Pienen pojan elämää, ei enempää, ei vähempää. Tennarit vilkkuen mettää, juoksee räkä nokka tää. Pienen pojan elämää, ei enempää, ei vähempää. Kaikkea kiva tehdä on, mikä kielletään. Antto laittaa pitkät päälle. Yes. Jumalauta! No tuo pitää olla. Häviskö? Joo. Minne se läks? Vittujen kevä. Vittu, ei käynyt mitään. No helvetin. Ei vaan väliin pituttaa. Käännetään se ensin, mahtuuko se sitten? Mahtuu. Hilvitin paljon parempi. Toimis nyt saatana. Toiste päin se. Laita se räikkä sinne toiseen päähän. Ei kun se pitää tää puolta avata. Vaikeimman kautta. Mikä vitun räikkä? Missä on? Mikä? Ai siinä on tolla. Aika ovella. Täällä on muuten sunnan vaihinkin näköjään. Tää on joku saatana kermapersemalli. Mitä vittu? Persekermamalli. Nyt saisinko savukkeen jostain vielä? Miksi minä en voi saada savukkeetta nopeasti? Koska täällä ei saa polttaa. Tää on Ekammin aluetta, käy lukee seinässä. Siellä on iso kyltti. Nyt täällä ei kepakoida. Tää mopedi voi räjähtää. Minun mopedi räjähtää. Kyltti ei räjähä. Se on vaan. I'll never let you know. I'd rather let you go. I'll never let you know. I'd rather let you go. I'll never let you know. I'd rather let you go. The feelings that I've got is just so damn right now. It's gonna be for real. Can't tell you what I feel. I want you so damn much I can't believe it's real. I'll never let you know. I'd rather let you go. The feelings that I've got is just so damn right now. It's gonna be for real. Can't tell you what I feel. I want you so damn much I can't.
Hei. Aika parempi miitti kuin mitä mä oon ollut yhdessäkään. Joo. Viime miitti oli vitun hyvä. Oli lossi. Tää yömiitti on hauskempi. Niin on tosta kunnaa. Niin. Kirkel vetää yksin röyki. Peloissa siinä.